Mulla on tänään sydämellä semmoinen aihe, minkä voi jakaa kahteen osaan, armoon ja totuuteen. Ja se on hyvä, sillä Jeesuskin oli täynnä armoa ja totuutta, niin todellakin meidänkin tulee olla täynnä armoa ja totuutta. Ei vaan jompaa kumpaa, ei vaan pelkästään armoa, eikä myös vaan totuutta, vaan molempia. Ja moni varmasti on samaa mieltä minun kanssani, että kun mietitään seurakunnan tilaa nykyään, niin eihän se välttämättä mikään ihan paras tila ole. Ja olen itse huomannut, että oppiasioissa on erityisesti tosi niin kuin huonosti asiat, että ei vaikka saada parannuksesta tai tietyistä asioista. Ja seurakunta vähitellen on alkanut kuolemaan sillä lailla hiljaa, että se on tämän nykyajan sellainen ongelma. Ja mä oon siitä paljon puhunut mun läheisille ja valitellut sitä ja miettinyt tätä tilannetta, mutta tänään mä haluan tuoda jotakin vielä sellaista vakavampaa meidän keskelle. Nimittäin kun puhutaan vaikka tällaisista oppiasioista, niin ne on aika sellaisia ulkoisia asioita, että kun ulkopuolelta painostetaan seurakuntaa, niin seurakunta helposti saattaa niin kuin sitten alistua tässä paineen alla, mutta haluan nyt tuoda tänään jotain sellaista tänne, eli se mitä tulee sisältä päin, niin se voi olla jopa vielä vaarallisempaa ja pahempaa. Mutta ennen kuin mennään tähän sanaan, niin tehdään pari asiaa selväksi. Eli ei ole olemassakaan yhtään seurakuntaa, mikä olisi täydellinen. Tämähän ollaan kaikki syntisiä ihmisiä vailla Jumalan kirkkautta. Ja että jos olisi täydellinen seurakunta, niin ei semmoista ole olemassa siis. Ja kun kohta katsotaan alkuseurakuntaa, niin voidaan huomata, että sekään ei ollut täydellinen, vaikka siellä oli meidän nämä kaikki Pietarit ja Paavalit, niin hekin olivat vain syntisiä ihmisiä. Tämähän on paikka syntisille tämä seurakunta. Eli meidän tulee toivottaa tervetulleeksi ihmiset tänne, eikä sen kummempaa, ja antaa niille apua. Mutta ei mitään, lähdetään Jumalan sanaa ja avataan apostolien teoista luku 4. Ja otetaan ensimmäinen osuus tästä, eli voisi sanoa tällaiseksi hyväksi esimerkiksi. Jakeesta 32 eteenpäin. Ja uskovaisten suuressa joukossa oli yksi sydän ja yksi sielu. Eikä kenenkään heistä sanonut omaksensa mitään siitä, mitä hänellä oli, vaan kaikki oli heillä yhteistä. Ja apostolit todistivat suurella voimalla Herran Jeesuksen ylösnousemuksesta, ja suuri armo oli heillä kaikilla. Ei myöskään ollut heidän seassaan ketään puutteenalaista, sillä kaikki, joilla oli maatiloja tai taloja, myivät ne ja panivat apostolien jalkojen juureen. Jokaiselle jaettiin sen mukaan, kuin hän tarvitsi. Niinpä Joosef, jota apostolit kutsuvat Barnabaksi, se on käännettynä kehoittaja, leeviläinen, syntyisi Kyprosta, myi omistamansa pellon, toi rahat ja pani ne apostolien jalkojen juureen. Jäädään tähän ensimmäisenä. Kun me luetaan näitä jakeita, niin voidaan nähdä, että eihän tällaista ole tänä päivänä, kun luetaan sitä, että tapahtui ihmeitä. Ja täällä todistettiin se valtavalla voimalla Jeesuksen ylösnousemuksesta. Tapahtui ihmeitä ja voimatekoja, ja ihmisiä tuli uskoon jatkuvasti. Ja alkuseurakunta joutui kokemaan tällaista ulkoista vainoa. Eli kaikenlaisia koetuksia vainottiin, mutta se ei vaikuttanut millään tavalla negatiivisesti tähän seurakunnan kasvuun, vaan se sai enemmän voimaa. Se kasvo paineen alla, tuli uusia ihmisiä uskoa ja yhä enemmän ihmisiä pelastui. Ja ulkoinen paine ei haavoittanut alkuseurakuntaa ollenkaan, vaan se kasvatti sitä. Siitä tuli vahvempi ja se voimistui. Ja nämä ihmiset sai kokea Jumalan suurta armoa. Niin kuin jokainen meistäkin on kokenut Jumalan suurta armoa, niin hän sai tulla tuntemaan Jeesuksen Herrana ja vapahtajana, pelastajana. Ja he kokivat tätä armoa, niin kuin mekin jokainen ollaan saatu kokea sitä armoa. Ja he halusivat jakaa tätä armoa muille. Eli
niin sanotusti, koska he kokivat armoa, niin halusivat heijastaa sitä myös muille. Ja kaikilla oli yksi sydän ja yksi sielu. Ja tämä keskinäinen yhteys, mitä heillä oli jotain todella syvää. Se ei vaan ollut, että ne oli jotain tuttuja, vaan ne oli yksi sydän ja yksi sielu. Se on jotain, mitä tänä päivänä meillä ei välttämättä ole niin paljon. Ja kun katsotaan näin, että nämä myi taloja ja muita, niin ketään ei pakotettu antamaan mitään. Siellä ei ollut mitään painostusta, että antakaa meille, että me tarvitaan rahaa, että nyt sun on pakko antaa vaan. Kristuksen rakkaus heijastui siellä seurakunnan sisällä silleen, että koska he kokivat armoa, niin he halusivat myös antaa muille omastaan. He halusivat uhrata omastaan ja antaa seurakunnalle. Ja he olivat tälle jo niin kuin yhtä. Ja mua puhutteli se, että nämä ei ollut mitään 50 vuotta olleet uskossa tai jotain tämmöisiä vanhoja. Ne olivat ollut viikkoja uskossa. Niin laittaa kyllä nöyräksi, että nämä pystyy rakastamaan toisiaan viikkojen sisällä uskoon tulosta. Ja no joo. Mutta on valtava nähdä, että alkuseurakunnassa ei ollut kellään mitään tarpeita. Miettikää monta ihmistä, siellä on tuhansia ihmisiä. Tää sanotaan, että missä se oli? No kuitenkin, että ei ollut kenenkään, ei ollut myöskään heidän sijassaan ketään puutteenalaista. Eli kaikki antoi omasta ja se on ihan valtavaa. He myyvät omia taloja, maatiloja ja jokainen sai sen, mitä tarvitsi. Se on valtavaa, eikö niin, että on ollut tällaista. Ja Jumala toimi voimallisesti tuona aikana todellakin. Ja se on näin, että meidänkin kaikkien uskovien tässäkin seurakunnassa ja kaikissa muissa seurakunnissa täällä tulee olla yksi sydän ja yksi sielu. Se on Jumalan tahto kaikille meille. Ja mä oon huomannut sen, että ihmisiä voi niinku pakottaa olemaan yhdessä. Niitä ei voi pakottaa olemaan yksi sydän ja yksi sielu, vaan se on vain jotain, mitä Jeesus voi saada meissä aikaan. Että ihminenhän ei itsessään pysty, niinku, voi ehkä olla samoja kiinnostuksen kohteita ja näin, mutta tällainen yhteys, mitä näillä ihmisillä oli, niin tämä on ainoastaan, mitä Jeesus voi saada aikaan meissä. Ja sitten kun on ihmisiä seurakunnissa, jotka meillä ei ole Jeesusta välttämättä, niin sitten ne ei niin kuin pysty tähän ja sitten tulee kaikenlaista riitaa tai jotakin muuta, mutta tämä on jotain, mitä vaan Jeesus voi saada aikaan. Ja voin kertoa kokemuksesta, että en ole kyllä oikein pystynyt ikinä niin kuin tekemään tai rakastamaan oikein ketään oikealla tavalla, niin kuin Jeesus on pystynyt antamaan mullekin tätä ja meille kaikille. No mutta kun katsotaan jotain hyvää, niin me nähdään tässä mies, jonka nimi oli Joosef. Häntä kutsuttiin Barnabaksi. Ja hän oli tällainen rohkaisija, eli tämä Barnabas nimi tarkoitti sellaista, tässä sanotaan, että käännettynä kehoittaja. Eli Barnabas oli tällainen, joka rohkaisi muita ihmisiä. Hän oli varmasti saanut tällaisen rohkaisijankin armolahjan, niin tuolla Raamatussa puhutaan siitä. Mutta hän teki meille tänne tällaisen, hän antoi meille esimerkin, eli hän myi sen oman pellon ja antoi rahat seurakunnalle. Ja hän uhrasi juuri omastaan jotakin ja antoi muille. Tämä Barnabas on siinä mielessä jännä tyyppi, että hän on toinen ihminen, jota kutsutaan hyväksi Raamatussa. Apostolien teos luvussa 11 sanotaan, että Barnabas oli täynnä pyhä henki ja hyvä mies ja täynnä uskoa. Ja hän oli meille esimerkki siitä, että miten meidän tulisi toimia seurakunnassa. Ja hän oli myös meille esimerkkinä hyvyydestä. Hän antoi todella esimerkin siitä, että hän myi sen pellon. Siinä on meille hyvä esimerkki hyvyydestä. Ja hänen usko myös, että hän oli täynnä uskoa ja pyhä henki. Hän olkoon meille kaikille esimerkkinä. Ja siitä, että millaista antaminen voi olla. Voi myydä koko pellon ja antaa kaiken. Ja ehkä hän olisi voinut käyttää sitä rahaa itse johonkin, mutta hän halusi sen antaa seurakunnalle mieluummin. Ja nyt käy sitten niin, että kun jatketaan eteenpäin, niin tulee tämmöinen mutta tähän näin. Ja se on Raamattu aina näyttää ensin jotakin hyvää. Esimerkiksi
olikohan ilmestyskirjassa, kun Jeesus tai on ne kirjeet seurakunnille, niin ensin kehuu ja sitten vasta nuhtelee. Niin vähän sama tässä, että meillä on nyt annettu esimerkki Barnabaksesta ja hänen teostaan ja sitten tulee tämä muuttaja. Mä aloin lukemaan tästä nyt luvusta 5 ja mennään siitä eteenpäin. Katsotaan mitä tapahtui. Mutta eräs mies nimeltä Ananias ja hänen vaimonsa Safira myivät maatilan. Ja mies kätti vaimonsa tietyn osan hinnasta ja osan hän toi ja pani apostolien jalkojen eteen. Mutta Pietari sanoi, Ananias, miksi on saatana täyttänyt sinun sydämesi niin, että koetit pettää pyhää henkeä ja kätti osan maatilan hinnasta? Eikä se myymätön ollut sinun omasi, eikä myynnin jälkeenkin sen hinta ollut sinun. Miksi päätit sydämessäsi tämän tehdä? Et sinä ole lähdellyt ihmisille, vaan Jumalalta. Kun Ananias kuuli nämä sanat, kaatui hän maahan ja heitti henkensä. Ja suuri pelko valtasi kaikki, jotka sen kuulivat. Ja nuoret miehet nousivat ja korjasivat hänet ja kantoivat hänet pois ja hautasivat. Noin 3 hetken kuluttua hänen vaimonsa tuli sisään, eikä tiennyt, mitä oli tapahtunut. Niin Pietari kysyi häneltä, sano minulle, siihenkö hintaan te myytte maahan? Hän vastasi, kyllä, juuri siihen hintaan. Mutta Pietari sanoi hänelle, miksi olette yksissä neuvoin käyneet kiusaamaan Herran henkeä? Katso, niiden jalat, jotka hautasivat sinun miehesi, ovat oven takana, ja he kantavat sinutkin pois. Niin hän heti kaatui hänen jalkojensa eteen ja heitti henkensä. Ja kun nuorvaiset tulivat sisään, tapasivat he hänet kuolleena, kantoivat pois ja hautasivat hänen miehensä viereen. Ja suuri pelko valtasi koko seurakunnan ja kaikki ne, jotka tämän kuulivat. Ja apostolien kätten kautta tapahtui kansassa monta tunnustekoa ja ihmettä. Ja he olivat kaikki yksimielisesti koolla Salomon kylmässä käytössä. Eikä muista kukaan uskaltanut heihin liittyä, mutta kansa piti heitä suuressa kunniassa. Ja yhä enemmän karttui niitä, jotka uskoivat Herraan, sekä miehiä että naisia, suuret joukot. Kannettiinpa sairaita kadullekin ja pantiin vuoteelle ja paareille, että Pietarin kulkiessa edes hänen varjonsa sattuisi johonkuun heistä. Myöskin kaupungeista Jerusalemin ympärille tuli paljon kansaa ja he toivat sairaita ja saastaisten henkiä vaimoamia ja ne kaikki tulivat parannetuiksi. Ja valitettavasti on käy näin aina, että tulee tämä muuttaja. Se viittasi nyt johonkin pahaan tässä. Se viittasi siihen, että koska saatana ei pystynyt tätä seurakuntaa tuhoamaan ulkoa päin vainoa, niin hän tuli sen sisään täyttämällä Ananiaksen sydämen pahuudella. Ja nytten ensimmäistä kertaa alkuseurakunnassa tällä tavalla synti sai nyt jalansijan sitten täällä. Ja kun nyt mietitään, niin tämä on kuitenkin apostolien tekojen luku 5. Ja mietitään, että okei, tämä on vähän jännä kohta tässä, että miksi me ei nähdä vaikka jotain kaameen aviorikosta tai Jumalan pilkkaa. Tai vaikka murha, en tiedä tapahtuuko sitten sellaisia asioita. Miksi on Jumala ilmoittanut meille nimenomaan tämän Ananiaksen ja Safiran tapahtuman? Mikä tässä niin kuin on se? Miksi tämä on luvussa 5 eikä luvussa 28? Mikä oli tämä Ananiaksen ja Safiran suuri synti? Ja miksi se on mainittu näin aikaisemmin? Oliko se se, että ne ei antanut kaikkia rahoja seurakunnalle? Se ei ollut se ainakaan, että he eivät antaneet kaikkia rahoja seurakunnalle, vaan hehän sen oman maapalstansa myi. Ja ne rahat kuuluu heille. Jos mä vaikka myyn jotain, niin ne rahat kuuluu minulle. Ja heillä olisi ollut myös täysi oikeus pitää nämä rahat itsellään. Mutta heidän synti oli siinä, että ne valehtelivat ja halusivat olla parempia kuin ne oli todella. Ne halusi näyttää joltakin, mitä he eivät olleet. Eli tekopyhyyttä harjoittivat niin sanotusti. Eli kun he toivat sen pellon rahan tai mikä maatilan hinnan, niin apostolit luuli, että ne antaa
kaikki rahat. Ja tässä sanotaan vissiin, että se oli huone. Niin ihmiset luuli, että Ananias ja Safira antaa kaiken rahan. Mutta vau, he antavat kaiken, he antavat omastaan jotakin, mutta todellisuudessa he valehtelivat ja pitivät hinnan itsellään, osan siitä. Ja tämä voisi vähän niin kuin viitata siihen, että he halusivat näyttää muille, että ne on hengellisesti täällä ja mekin he annetaan rahaa, että katsokaa meitä, mutta todellisuudessa saatana oli täyttänyt meidän sydämen. Ja ehkä se oli myös siitä, että he halusivat kokea kunnioitusta muilta. Ehkä he halusivat kokea sellaista niin kuin vau, että noi antaa ja rahaa ja että hieno juttu ja sellaista niin kuin ihmisen kunniaa justiis. Ja apostolien silmien edessä nimenomaan. Ja tämä on sellainen asia, mikä seurakunnan on tunnistettava juuri. Ja varsinkin meidän omassa itsessämme. Että jos jotain tällaista, niin meidän täytyy olla tosi valppaina siinä, että onko minussa jotain tällaista esimerkiksi. Kun ihminenhän pitää pahana vaikka jotain aviorikosta tai jotakin tämmöisiä räikeitä asioita, vaikka alkoholismia tai jotakin muuta. Ne on siis pahoja, ei siinä. Mutta sitten tämmöinen synti, mitä vaikka Ananias teki, niin jää helposti huomaamatta. Tai me ei ehkä pidetä sitä niin vakavana, kun sitä voi tapahtua niin usein. Tai muuten vaan se on vähän semmoinen vaikea, ei oikein osaa sanoa, että onko tämä nyt sellainen vai ei. Mutta kun Jeesus vaikka kohtasi ihmisiä, niin ja mitä mieltä hän oli tässä? Jeesushan oli armollinen sille naiselle, joka teki aviorikoksen. Hän sanoi sille, että en minäkään sinua tuomitse, mene äläkään näin syntiä tee. Mutta mitä Jeesus sanoi ihmisille, fariseuksille, jotka oli täynnä tekopyhyyttä? Hän sanoi näin. Voi teitä, kirjanoppineet ja fariseukset, te ulkokullatut, kun te olette valkeiksi kalkittujen hautojen kaltaisia. Ulkoa ne kyllä näyttävät kauniilta, mutta ovat sisältä täynnä kuolleiden luita ja kaikkea saastaa. Ja me nähdään Ananiaksen ja Safiran tapahtumasta sen, että tämä on jotakin, mitä meillä ei saa olla. Eli mitä Jumala on vaikka mieltä tällaisesta, jos on tällaista vanhurskauden ulkosta harjoittamista, tavallaan tällaista niin kuin petkuttamista tai muuta. Vakavaa Jumalan silmissä. Meille käytiin nuorten illassa läpi kolmatta Mooseksen kirjaa. Ja siellä oli aika rankkoja kohtia esimerkiksi siitä, kun Aaronin pojat uhrasi vierasta tulta Herran edessä. Ja siinä sanottiin, että Herran tuli kulutti heidät. Että nämä on tosi vakavia juttuja tosiaan. Ja mikä sitten on tällaisessa pahinta? No se, että kun jos tällaista tapahtuu seurakunnassa, niin me ei vaan tehdä niitä ihmisille, vaan me tehdään ne suoraan Jumalalle, nämä asiat. Eli tämä rakennus tässä, niin tämä ei ole tämä seurakunta. Kun me tullaan seurakunnan, niin se ei ole tämä rakennus, nämä korkeat kupolit ja muut, vaan me ollaan ne ihmiset. Ihmiset on se seurakunta. Ja sanotaan, että Jeesus asuu niin kuin seurakunnan keskellä meissä ihmisissä. Ja sitten kun me tehdään seurakunnalle, niin se tarkoittaa sitä, että me ei tehdä sitä vaan ihmisille, vaan suoraan Jumalalle. Ja niin kuin tässä sanotaan, niin, että Ananias hänelle sanoi, että miksi olet koetit pettää pyhää henkeä. Eli Ananias, ne niin kuin petti pyhää henkeä, eli se oli tosi vakava juttu. Ja sen vuoksi heille kävi näin huonosti. Ja mua puhutteli itseä paljon se, että kun tässä on Pietari tässä ja heillä on mennyt hyvin seurakunnan kokoukset, heillä on niin kuin uusia uskovia tulee ja Herra toimii väkevästi ja näin, että Pietari ei siltikään pelännyt sanoa tässä kaikkien edessä sitä. Mä en tiedä sitten, että missä tämä oli, oliko tämä nyt jossain huoneessa vai kuinka julkinen tämä oli, mutta joka tapauksessa Pietari ei pelännyt sanoa muiden edessä tätä asiaa. Ja
kun mietitään, että onhan niin asiat sujunut tähänkin mennessä hyvin ja rahat olisi tullut käyttöön, olisi voinut ehkä ottaa leskiä tai mitä nyt seurakunnan tarpeisiin meni. Miksi aiheuttaa tämmöinen hirveä kohtaus? Tai niin kuin, että mitä järkeä tässä oli? Niin kun Pietari oli niin täynnä pyhää henkeä, niin hän paljasti sitten sen julkisesti siinä kaikkien edessä. Ja mehän ei monesti välttämättä haluta tehdä isoa asiaa tai muutakaan. Mutta Pietari ei ainakaan ajatellut näin. Hän näki heidän lävitseen ja paljasti sitten heidän synnin julkisesti. Se oli aika radikaali tilanne. Mutta kun miettii vaikka sitä, että millaiset seuraukset olisi, jos tällainen tietynlainen, miksi tätä nyt sanotaan, tekopyhyys ja tämmöinen valehtelu olisi levinnyt alkuseurakunnassa, niin oltaisiko me vaikka tässä? En tiedä. Ei välttämättä. Mut joo, heidän synti oli se, että halusi pitää, että muut pitää heitä parempina. Ja tämä olisi turmellut oikeastaan koko seurakunnan. Ja se turmelee tänäkin päivän seurakuntia valitettavasti, koska on kaikenlaisia kilpailuja tai jotakin tällaisia, ja ihmiset haluaa niin kuin osoittaa jotain tai jotain tämän tyyppistä. Se on kuin syöpä, ja se syöpä leviää, ja sitten kun se on tiettyyn pisteeseen mennyt, niin sitä ei enää voi pysäyttää. Mutta tämä on sellainen asia, mistä ei ehkä saa puhua nykyään, tai tämähän on tosi loukkaavaa. Nykyään seurakunnassa on silleen, että tuu vaan sellaisena kuin oot ja pysy sellaisena kuin oot tai nostaa käsi jossain tilaisuudessa, niin se on siinä selvä. Mutta tai että kunhan kaikilla on hyvä olla ja kunhan kellään nyt ei vaan ole mitään tai siunataan nyt kaikkia vaan ja näin. Mutta Jumalalla ei ollut tällainen asenne tähän asiaan. Tämä on oikeasti tosi vakava juttu. Mä en yritä nyt lyödä niin kuin Raamatulla päähän tai mitään, mutta tämä oli ihan julkinen tilanne ja tässä oli Jumala myös kaiken takana. Hän antoi Pietarille yliluonnollisen voiman nähdä tämän. Ja tämän jälkeen oli suuri pelko seurakunnassa ja olisi voinut kuvitella, että tämä olisi niin kuin ollut tämän seurakunnan loppu. Mutta mitä tämän jälkeen sitten tapahtui, kun me luetaan tuosta tämän pelon jälkeen, niin tapahtui kyllä kaikkea muuta kuin konkurssi. Että täällä sanotaan näin, että apostolien käskyn kautta tapahtui kansassa monta tunnustekoa ja ihmeitä rupesi taas tapahtua tai ne jatkui tapahtumista ja uusia uskovia tuli joukkoittain ja sairaita parani. Mutta mikä mua puhutteli eniten on se, että täällä sanotaan, että ne oli yksimielisesti koolla. Yksimielisesti. Ja sitä me tarvitaan nykyään, että kaikki olisi yksimielisesti koolla. Vähän niin kuin tässä Salomon kylmässä käytävässä, niin meidänkin tulee olla yksimielisesti koolla täällä seurakunnan kokouksissa. Ja mitä mä halusin sanoa sen, että Jumala todella näkee meidät kaikki ja meidän sydämen tilan ja just se, että mitä me halutaan. Halutaanko me oikeasti tuntea vain Jeesus? Niin kuin hebrealaiskirjassa sanotaan näin, että eikä mikään luotu ole hänelle näkymätön, vaan kaikki on alastunut ja paljastettu hänen silmiensä edessä, jolle meidän on tehtävä tili. Ja tämä oli aika rankka tilanne. Täytyy myöntää, että kuitenkin kaksi ihmistä kuoli. Se oli aika rankka juttu kyllä oikeasti. Mutta minkä takia mä oon nyt tämän sanonut tämän asian, tai niin kuin, mitä mä ajan tällä takaa, on se, että mehän kaikki ollaan jollain tavalla vähän ehkä tekopyviä tai silleen, eikä kukaan meistä pysty elämään täysin Kristuksen kaltaisesti, tai sehän on mahdotonta melkein olla niin täysin Kristuksen kaltainen, vaikka se olisi niin kuin päämäärä. Mutta sitten se, että me ei myöskään saada esittää jotain, mitä me ei ole. Me ei saada esittää jotakin, että me ollaan näin korkealla täällä ja pysykää te muut siellä, että minä olen täällä korkeuksissa ja näin. Ja jokaisen seurakuntalaisen tulee aina tutkia itse, että onko meissä, onko minussa vaikka tällaisia asioita, mitä Ananiaksella oli.
Haluanko minä, että muut pitää minua, minua parempana kuin todella olen? Tai että esitänkö muille jotakin, mitä en ole? Vai että vaikutanko tällä tavoin seurakuntaan? Tai että myös pitää tutkia itseä sille, että voisinko vaikuttaa jotenkin sillä tavalla, kuin Barnabas vaikutti seurakuntaan? Voisinko rakastaa muita ihmisiä samalla tavalla kuin Barnabas rakasti? Esimerkiksi näin. Ja justiinsa näinä aikoina, kun me ollaan, niin seurakunnissa on kaikenlaisia jakautumisia ja riitoja tai tämmöisiä niin kuin asioita, mitä tulee, niin Jumalan henki tukahtuu silloin. Ja ei tapahdu näitä ihmeitä, ei tapahdu, ei ihmisiä, ei tule uskoa. En mä näe mitään muuta selitystä sille, että ihmisiä ei vaikka parane tai... Tai onko se sitten niin, että Jumala ei enää parannu, vai eihän se niin ole? Ja ensin sitten katoo se yhteys seurakunnassa. Sitten katoo voima. Ja kaiken lisäksi ulkomaailmassa ihan vääränlaisen kuvan seurakunnasta. Että tulee jotain draamaa tai jotain, niin ne ajattelee, että jos seurakunta on tällaista, niin en kyllä tule. Sen takia justiinsa, kun me kohdataan vaikka jotain tällaisia asioita, niin niihin täytyy puuttua. Ja vaikka seurakunta kuri nykyään, niin se on monelle niin kuin kirosana. Tai niin kuin silleen, että tapahtuu seurakunnissa ties mitä asioita ja kukaan ei tiedä. Ja sillä tavalla, että monen meillä on niin semmoinen käsitys, että se ei ole vaikka rakastavaa, jos puututaan tämmöisiin asioihin tai sanotaan toiselle. Että tavallaan että täytyy vaan siunata muita. Ei tarvi mitään muuta tehdä. Totta kai niin kuin tulee siunata ihmisiä ja rukoilla kaikkien puolesta, niiden seurakuntalaistakin puolesta, kenestä ehkä tykkää niin paljon. Rukoilla niiden puolesta ja rukoilla vainajien puolesta ja näin. Mutta ei saa katsoa syntiä läpi sormien ikinä. Siitä on monet seurakunnat mennyt ohi, kun ne on päästänyt tän niin kuin valloille sille, että ei enää jaksita puuttua. Mä oon sitä mieltä, että rakastaminen on paljon sellaista, niin kuin, että kerrotaan totuus ihmisille, vaikka se sattuisi. Kuitenkin halutaan se ihmisen parasta. Ihmisellähän on paras, että sille kerrotaan, vaikka jos se tekee jotain väärin tai vaikka tämän tyyppistä. Jeesuksen ensimmäinen ohje seurakunnalle oli se, että täällä Matteuksen evankeliumissa 18, niin täältä. Jos veljesi rikkoo sinua vastaan, niin menee ja nuhtele häntä kahden kesken. Jos hän sinua kuulee, niin olet voittanut veljesi. Mutta jos hän ei sinua kuule, niin ote vielä yksi tai kaksi kanssasi, että jokainen asia vahvistettaisiin kahden tai kolmen todistajan sanana. Mutta jos hän ei kuule heitä, niin ilmoita seurakunnalle. Mutta jos hän ei seurakuntaakaan kuule, niin olkoon hän sinulle niin kuin olisi pakana ja publikaani. Ja nämä Jeesuksen sanat, nämä on aika kuitenkin silleen, että tässä on meille ensimmäinen ohje. Ellen ole ihan väärässä, että miten seurakunnassa on. Mutta sitten jotkut ottaa tämän ja ajattelee, että seurakunnassa ei pidä olla mitään muuta kuin nuhtelee ja pelottelee muita. Kuitenkin tärkein käsky on se, että rakasta toinen toista. Että seurakunnassa ihmiset olisi niin kuin yhtä ja rakastaisi kaikki toinen toista. Vähän niin kuin me nähtiin tuossa, miten Barnabas toimii ja se, että miten alkuseurakunnassa kaikki oli yhtä ja yksi sydän, yksi sielu. Siitähän meille tunnetaan Jeesuksen opetuslapsiksi. Tunnetaanko meidät siitä, että me rakastamme toinen toisiaan? Tunnetaanko meidät siitä Jeesuksen opetuslapsiksi? Mä rupesin miettimään tätä kysymystä ja mä olin, että voi ei, että onko asia näin, en tiedä. Ja kun me täällä ollaan, niin kaikki on Jumalan perhettä. Täytyy olla yhtä. Ja yksi sydän, yksi sielu Jeesuksessa. Koska me ollaan, kaikkialla puhutaan siitä, että me halutaan nähdä Jumalan toimivan Suomen seurakunnissa. Me haluamme nähdä ihmisiä pelastuvan ja haluamme nähdä keskinäistä rakkautta. Rakkaudestahan puhutaan tosi paljon nykyään.
ja Jumalan rakkaudesta ja halutaan nähdä ihmeitä ja voimatekoja ja haluamme olla palveluseurakunta, mutta sitten halutaanko me vaikka niitä muita asioita? Halutaanko me seurakunta, jossa on Jumalan pelko? Haluammeko olla seurakunta, jossa vaikka vähän niin kuin mitä Pietari teki, paljasti synnin? Haluammeko antaa omastamme, vaikka itselle jäisi vähemmän? Halutaanko me nöyrtyä ja kohdata oman itsemme, jotta voitaisiin olla keskinäisessä rakkaudessa? Halutaanko raivata tietä muille oman itsemme sijasta? Haluammeko pitää toista parempana kuin itseään? Tai halutaanko kantaa toisten taakkoja? Nämä on kysymyksiä, mitä meidän pitää käydä läpi. On paljon seurakuntia, missä on rakkautta ja kivaa ja kaikenlaisia juttuja, mutta ei ole kuria eikä totuutta, ei Jumalan voimaa. Sitten on niitä seurakuntia, joissa on vaan kuria ja siellä lyödään raamatulla päähän. Siellä on laki, 10 käskyä seinällä. Mutta ei siellä ole välttämättä rakkautta. Tai niin kuin, pitää olla siinä välissä. Jos halutaan pärjätä, niin meillä tulee olla molemmat. Rakkaus toisia kohtaan. Jopa niitä veljiä ja sisaria, kestä ehkä niin tykkää. Koska jos ollaan rehellisiä, niin varmaan kaikilla on sellaisiakin. Mutta olen huomannut sitä, että jos ei ole molempia, niin ei seurakunta toimi välttämättä niin hyvin. Enkä halua kuulostaa mitään tuomiopäivän julistajalta, että kun lopun aika tulee ja vaino ja tuska tulee, mutta jos oikeasti tulee, niin mitä seurakunta voi tehdä, jos siellä ei ole keskinäistä rakkautta? No ei varmaan mitään. Se on tosi surullista justiinsa, että on niitä, että on niin kuin tullut vaikka joku riita ja just tämmöisiä asioita, ne jakaantuu ja sitten kaikki kuoli, niin kuin menee sillä lailla, niin kuin sammuu. Seurakunta ei voi tehdä mitään ilman keskinäistä rakkautta. Ei mitään. Tai jotakin voi kyllä lihassa vääntää, mutta ei sitä kyllä varmaan mitään. Koska jos mietitään, miten evankeliumi levisi alkuseurakunnan, eikä 400 vuoden aikana. Sotavoimallako vai väkivallalla vai millä? Eikö se levisi puhtaalla rakkaudella kuitenkin? Ei semmoisella poskia silittämisen rakkaudella, ei sellaisella. Vaan sellaisella totuudella ja armolla, niin mitä Jeesus oli täynnä. Ja sitten kun on niitä, jotka saarnaa Jumalan ehdotonta rakkautta kaikille, niin se pilaa monta asiaa, kun ei semmoista käsitettä edes välttämättä ole raama. Tai mun mielestä mä oon yrittänyt etsiä semmoista, että Jumala rakastaa kaikkia niin paljon ja näin. Ei semmoista löydy raamatusta, mutta mikä löytyy raamatusta on se, että täytyy rakastaa veljiä, täytyy rakastaa lähimmäistä. Ja sitä, siihen kaikkien meidän tulisi keskittyä. Ja just se, että rakastakaa toisia. Ja niin kuin sillä lailla, että miten sen sanoisi sinne, että kyllä te ymmärrätte. Amen. Amen.